Hei helvetti, minä olen minä ja sinä olet sinä. Haluatko syödä kanssani lakritsaa? Voi vehje. Muutamasta tukista tein sillityslautan ja tietokoneen. Telakan omisti ja lauton Kolumbo. Hän oli juuri saanut valmiiksi mollon, jolla hän aikoi kustaa veneen ympäri. Onpas hieno veneen runko. Vai mitä tuumaat? Eikä ole! Ei voi muuta sanoa kuin, ja pian vene uppoaa kuin sikinkinen. Ei voi muuta sanoa kuin, tästä ei kuppa parane. Veneessä täytyy olla moottori, turpat tai purkaa. Ei voi muuta sanoa kuin, ei tästä mitään tule. Tällä osalla et voi tehdä mitään juuri nyt. Tämä osa ei sovi nyt mihinkään. Voihan makara, mitä paskaa? Kuule, yksi asia! Kuuntele tarkkaan! Haista paskaa! Okei. No saisikos herroille olla vielä jotain? Ei mulle ainakaan. Eikä mulle. Ulos! Mulla on tässä viinapullossa viina. Toista kertaa minä en mene retkuun. Mihin retkuun? Mene retkuun. Tässä on pullo. Pannaanko oikein satasesta veto? No vaikka kaista Herran Jumala. No, jos vedät nää rahat kerralla naamaas, niin tää pullot on sun. On Mimmo. Mitä minä sanoin? Viina siinä vain oli. Sinne meni lääli. Mitkä lääl? Jos polvet pettää, niin putoo vaan tiskille. Jos tiski pettää, niin putoo vaan polville. Mikä ihme siinä on, että aina kun mä oon kännissä, niin kun mä oon kännissä. Mitä saisi olla? Kullia. Kullia. Kuten sanottu, vittu, madam. Paljastu. Ei passaa muuten tässä pirvistä. On mille se maistuu? On tää karmeeta.